No niin, moi. Terve kaikille ja terveisiä täältä Brysselistä. Tässä mun takana, jos te näette sieltä lukee, niin siellä lukee semmoinen kuin Altiero Spinelli. Tämmöisellä eurokommunistilla Spinellillä, niin hänen manifestilla on ollut suora yhteys siihen 1992 Maastrichtin sopimukseen ja tämän nyky-EU-liittovaltion tiivistymisen. Hänen ajatuksensa ja manifestinsa on siellä taustalla, koska Euroopassa tämän klassisen liberaalin ja kristilliskonservatiivisen ja voisin kyllä sanoa, se klassinen liberalismi ja kristilliskonservatiivisen virtauksen ohella on aina vaikuttanut tämmöinen kommunistinen ja marksilainen ajattelu. Ja nyt se on ehdottomasti täällä EU:n ideologian taustalla, niin kuin me huomataan. Ja tämä EU:n merkittäviin luojiin kuuluu muun muassa tämä Spinelli. Ja Spinellin lähtökohdathan oli se, että kansallisvaltiot on lakkautettava, kansallisvaltiot on rauhaa vastaan, ne on perussyy sotiin ja muuhun kaikkeen pahaan ja sitä pitää torjua. Ja tämmöinen imperialismi, tämmöinen kommunismi ja muu kapitalistivastaisuus on sitten tietenkin rauhan tae. Ja jos te huomasitte tässä, kun aloitettiin Strasbourgissa, heinäkuun alussa alkoi meidän kausi täällä, kun me aloitettiin siellä, niin me tietenkin istuttiin paikallamme, emmekä kunnioittaneet EU-hymniä, koska tämä oli meidän tapa vastustaa yhtä liittovaltioelementtiä, eli yhteistä hymniä. Ja tällä tavalla halusimme tuoda sen äänen, mikä minulle on annettu, että EU-kritiikkiä ja liittovaltion vastustaminen, niin minä haluan olla teidän äänenne arvoinen. Ja me Teuvon kanssa istuttiin tietenkin paikallaan, niin jos huomasitte, niin Pietikäinen heti sanoi, että mitä häväistystä, että kansallishymniä vastaan niin kuin häpäisimme. Ensinnäkin numero yksi, kansallishymni, minkä kansan, minkä valtion? Tämä on jo ihan selkeästi kertoo, että nämä federalistit ajattelee, että EU on yksi valtio, ja sitä ei saa vastustaa. EU ei ole mun työnantajani, niin kuin Pietikäinen luulee. Mun työnantajani on vain äänestäjät. Ja sitä Pietikäinen ei tajua, kun täällähän ei saa olla rauhaa vastaan, eli EUta vastaan. Kuulostaako tutulta? Ei saa olla neuvostovastainen. Pitää olla neuvostomyönteinen. Ja koska meillä on oma vaihtoehto, 21 miljoonaa ihmistä on muuten äänestänyt meidän Identity and Democracy-ryhmän jäseniä. 21 miljoonaa ihmistä. Me ollaan heidän ääni täällä EU:ssa. Niin mitä tekee eurokommunistit? Ne blokkaa meidät kaikista. Me emme saaneet yhtään varapuhemiespaikkaa. Me emme tule saamaan yhtään varapuheenjohtajuutta tai puheenjohtajuutta valiokunnissa. Mikä D. Hontin periaatteen mukaan meille kuuluisi. Demokratian hengen mukaan meille kuuluisi ne paikat. Ja ne on jo neuvoteltu. Niin kuin aina normaalistikin demokratiassa neuvotellaan D. Hontin periaatteen mukaisesti, jotta se demokratian henki ja se, että äänelläsi on väliä, vote still counts, niin katsotaan, että se ääni kuuluu. Niin nyt meidät, ID-ryhmä, on blokattu kaikesta. Ja tämähän tulee johtamaan siihen, että nämä penseät tyypit, mitkä on keskellä, EPP:ssä on sellaisia ja sosiaalidemokraateissa on sellaisia, kaksi isoa ryhmää, niin ne tulee vuotamaan nyt koko ajan. Osa menee vihreisiin, että left tulee olemaan vasemmalla kuin ikinä, left is more left than ever, ja sitten siitä myös isänmaallisiin ja kansallismielisiin tulee olemaan valuma. Eli tämä jakaumahan tulee olemaan aika selvää, että se on kansallismieliset vastaan nämä euroglobalistit, ja nämä keskellä olijat sitten siinä sitten häilyy nämä penseät tyypit, kun ei oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä. Ja heidän virhehän tässä on ollut se, että ne on lähteneet tänne euroglobalistien suuntaan ja blokkaamaan meitä, kun he ei muuten keksi, millä tavalla saisi vuotoa meihin blokattua, mutta he eivät pysty estämään sitä uusisänmaallisten nousua. Mutta tietenkin heillä on yksi iso työkalu, mikä on sensuuri. He kutsuvat vihapuheeksi, siis sen alle voidaan laittaa ihan mitä vaan. Oli kysymys sitten maahanmuuttopolitiikasta, islamin arvostelusta, gender-ideologiasta, mistä tahansa, niin voidaan laittaa. Että halutaan vaan ylipäätään saada aikaan sensuuria, se puetaan vihapuheen viittaa, että meistä saataisiin tehtyä kriminaaleja. Saataisiin kriminalisoitua poliittinen vaihtoehto. Siitähän tässä sensuurissa on kysymys ja vihapuhelaissa. Ja se on ihan oikeasti uhka. Vihapuhelait on uhka, tämän hetken suurin uhka demokratialle,
koska ne yrittää hiljentää poliittisen vaihtoehdon. Ja lisäksi tämmöisiä äärimmäisiä poliittisia keinoja käytetään, että blokataan kansallismieliset kaikesta päätöksenteosta. Niin tämä on vasta alkua. Tämä on vasta alkua, vaikka tämä tuntuu jo äärimmäiseltä keinolta. Mutta tämä kertoo myös se, että me ollaan oikeasti nyt todellinen uhka, me ollaan oikeasti todellinen vaihtoehto. Ja asiat menee eteenpäin, vaikka tällä hetkellä, kyllä, tällä hetkellä Suomessa on punaviherhallitus, joka tulee pahentamaan maahanmuuttopolitiikkaa. Tällä hetkellä EU:ssa mennään vasemmalle kuin koskaan, koska tällä tavalla yritetään torjua meitä isänmaallisia. Mutta se tarkoittaa, että me ollaan siinä aallon harjalla ja ne yrittää sitä aallon harjaa vielä nostaa, jottei se tippuisi oikealle puolelle, jottei se historialle oikealle puolelle, mihin me ollaan menossa, pääsisi toteutumaan. Joten ei mitään muuta kuin me pistetään hanttiin tälle eurokommunismille ja me pidetään sitä kansallismielistä ääntä yllä ja muistetaan kyllä sen takia, minkä takia me täällä ollaan. Mutta sulle oikein ihanaa heinäkuun jatkoa ja palataan, moi!